Myyjä jälkeen viikkojen soitti kysyäkseen, kiinnostaisko kunnon kone taas, ei kauppoi ollut pitkään aikaan. Muistatko sen nykkärin, liikkeessä on se vieläkin. Mikset ostais siitä konetta, tehtäis kaupat ilman kuittia. Antti miettii uudelleen, ostanko uuden nykkärin. Koeajaa tietenkin, se on se tärkein juttu. Hytti tosi hiljainen, kone taas laiskavetoinen. Etukuormaajakin siinä on, triman rautaa Ruotsin maalta. Annan uusi nykkäri, kiiltää aivan upeasti. Se vielä kerran vahataan, liikaa näkyä ei saa. Annan uusi nykkäri, kiiltää aivan upeasti. Vaikka on kaikki ennallaan, ei hinta ole kohdallaan. Viimeksi kun tavattiin myyjän kanssa, kovaa tapeltiin. Nyt se mua heti tervehtää, hieno nähdä vanhaa isäntää. Ana hiljainen on edelleen, huhu kertoo että valmetin. Se oli saanut koeajon, mut ei myyjä kysy suoraan. Ja myyjä on pelimies, tekee miljoonia, kuka ties. Ei tehnyt kauppaa tippaakaan, nyt ekana tarjouksen tarjoaa. Eikä muista vanhaa ystävää, sanoo etten muista ollenkaan. Molemmat ovat hiljaa, harvinaisen hiljaa. Annan uusi nykkäri, kiiltää aivan upeasti. Se vielä kerran vahataan, liikaa näkyä ei saa. Annan uusi nykkäri, kiiltää aivan upeasti. Vaikka on kaikki ennalla, ei hinta ole kohdallaan. Kyllähän me kauppaa väännettiin, monta kuppia kahvia kitattiin. Välirahasta vaan enää, tämä kauppa jaksaa kestää. Kauppa-arvoisensa päätöksen sai, kun Ana sanoi tarjoon sumpit. Toisiamme käteltiin, kauppa täytyy tehdä toistekin. Viikko tästä eteenpäin, vanhan valmettini näin. Hintalappu ovessa, meinasin tuupertua. Hinta oli korkea, aivan liian korkea. Ei alvia, ei mitään. Annan uusi nykkäri, kiiltää aivan upeasti. Se vielä kerran vahataan, liikaa näkyä ei saa. Annan uusi nykkäri, kiiltää aivan upeasti. Vaikka on kaikki ennallaan, ei hinta ole kohdallaan.